Kiinan huipputurnaus on edennyt pudotuspelivaiheeseen ja enää on jäljellä vain puolet eli 8 joukkuetta. Käydään vähän läpi, miten lohkopelit etenivät ja kellä omasta mielestäni on isoimmat mahdollisuudet voittoon. Hankalien aikataulujen päällekkäisten pelien takia en ole ihan niin montaa peliä ehtinyt seurata livenä kuin yleensä, mutta saadaan silti varmaan ihan hyvät tiedot kasaan. Ehdit turnausesittelyvideossa kehua, kuinka ensimmäisen kierroksen otteluissa oli onnistuttu hyvin, mutta homma muuttui heti toisella kierroksella, kun esimerkiksi NiP ja North pelasivat vastakkain samaan aikaan, kun Zailu ja Panda kohtasivat toisensa. Tämä ei ole kovin reilua, että top 10 joukkueet pelaavat vastakkain heti turnauksen alkuvaiheilla, samalla kun huonoimmat joukkueet saavat helpomman reitin pudotuspeleihin. Sama ongelma näkyy myös vahvasti pudotuspelipareissa, mutta tullaan siihen myöhemmin. Harmikseen yksikään kolmesta kiinalaisjoukkueesta ei selvinnyt pudotuspeleihin pelaamaan kotiyleisön eteen, vaan Panda, Vici ja Tailu lähtivät kotiin voitettuaan kaikki yhteensä vain 2 peliä. Isommat pettymykset nähtiin Nibrin ja Facein kohdalla, kun molemmat epäonnistuvat selviämään lohkoista eteenpäin. Nibrille tämä merkkisi jo toista turnausta peräkkäin, kun uusi kokoonpano on pelannut huolestuttavan alhaisella tasolla. Joko pelaajilla ei vain pää kestä, tai joukkue tarvitsee aikaa tottuakseen jälleen pelaamaan tämänhetkisellä kokoonpanolla. Face pääsi yhden voiton päähän pudotuspeleistä, mutta sen jälkeen hävisi 3 peräkkäistä ottelua. Hauska fakta oli myös se, että kaikista Facein voittaneista joukkueista löytyi yksi aiemmin Faceista potkittu pelaaja. Sekajoukkue pelasi todella hyvin ensiä vastaan, mutta Northia vastaan tuli täysi sulaminen. Drenin jatkosta joukkueessa ei ole vielä tietoa, mutta se on varmaan tämän tuloksen jälkeen hyvin vaakalaudalla. Pudotuspelien otteluparit ja aikataulu näyttää seuraavalta. Eli huomenna perjantaina nähdään 3 ottelua ja lauantaina ennen semifinaaleita pelataan ensin ja Navin kohtaaminen. Sunnuntaina nähdään sitten finaali, joka on paras 5 kartasta. Käydään vielä pelit ja joukkueet läpi. NRG Vitality-ottelusta on tulossa todella kova NRG näyttäessä lohkopeleissä, kuinka hyvällä tasolla joukkue pelaa. Sörk on ollut todella tärkeä osa joukkueen menestystä, ja hänen täytyy jeesata myös puoliväli erissä. Vitality on pelannut juuri niin kuin mihin on jo tottunut, eli Zaivu kantaa Ranskan veteraanipelaaja. Tämä nähtiin hyvin myös ensiä vastaan suomalaisten hävitessä tähän mennessä ainoan pelissä tässä turnauksessa. Oma veikkaus on, että Vitality voittaa 2-1 ja etenee semeihin. Ranskalaiset ovat myös pudotuspelien helpommalla puolella, joten finaalipaikkakin on hyvin mahdollinen. Toisessa ottelussa nähdään Pohjoismaiden taisto, kun Fnatic ja North pelaavat semifinaalipaikasta. Fnatic selvisi lohkoista 3 peräkkäisellä voitolla, näyttää todella lupaavalta suuren pettymyksen aiheuttaneiden Major ja WESG-turnausten jälkeen. Grimms on kantanut todella lujaa joukkuettaan Kiinassa, ja toivottavasti hänet nähdään tilastojen kärjessä myös tässä ottelussa. North selvisi yllättäen jatkoon, vaikka turnaus alkoikin kahdella häviöllä. Joukkue otti kuitenkin ensin Major-suorituksesta mallia, voittaessaan loput 3 otteluaan kaataan samalla Mibrin ja Facein. Uskon silti, että Fnatic voittaa ottelun parhaillaan jopa 2-0 ja on mitalitaisteluissa kiinni. Renegades jatkaa dominointiaan selvitessään jälleen 3 tuloksella pudotuspeleihin. Joukkue jää aika lailla ensin varjoon Major-menestyksessä, mutta on ehdottomasti yksi Star Seriesin voittaa suosikeista. Joukkue pelaa todella vahvalla tiimipelillä, mikä on mahdollistanut tasaisen vahvat suoritukset. Nip on yhä suuri kysymysmerkki pidemmällä aikavälillä varapelaajan Drakenin kanssa, mutta pudotuspeleihin pääseminen on askel oikeaan suuntaan. Itse toivon, että Draken pysyy kokoonpanossa, jotta joukkueessa pysyy AVP-pelaaja ja että tiimipeli saadaan hyvälle tasolle. Renegadesin usko menevän eteenpäin, mutta Nippiä ei voi koskaan laskea ulos peleistä. #NipMagic. Puolivälierien ehdottomasti mielenkiintoisin ottelu nähdään varhain lauantai-aamuna, kun Navi hakee kostoa Majorista ensiä vastaan. Ensellä ilmani Faceä ja Vitalityä vastaan ongelmia pelaamisessaan, kun helppoja kierroksia hävittiin eikä johtoa saatu karttavoitoksi asti joka pelissä. X7 on jälleen klutchannut todella tärkeitä kierroksia ja Allu jatkaa hyvin epätasaisella tasolla, kun ensiksi yksinkertaiset laukaukset menee ohi ja seuraavalla kierroksella tulee 4K:ta. Navi on tässä turnauksessa ollut täysin Simplen kantamana. Maailman paras pelaaja näyttää pelaavansa päivä päivältä paremmin ja jo lohkoissa nähtiin ukrainalaisista aivan käsittämättömiä yksilösuorituksia. Ensi on hyvin vaikean paikan edessä ja toivotaan, että pari taukopäivää on antanut tarpeeksi aikaa kehittää taktiikoita Simplen pysäyttämiseksi. Ottelusta en suoraan sanottuna osaa sanoa vielä voittajaa, mutta uskon pelin menevän 3. karttaan, jos valitut kartat osoittautuvat hyviksi molemmille. Voittaja joutuu pelata lauantaina myös semifinaalipelinsä, mikä antaa todella ison etulyöntiaseman Renegadesille. Turnauksen voittaja on omasta mielestä joko Renegades, Ense tai Natus Vincer. Lisää analyysejä ja omia veikkauksia peleistä voi seurata mun Twitteristä @mikom.
ei muuta kuin erittäin paljon kiitoksia jälleen katsomisesta. Tykkää tilaa, jos pidit, niin nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!